nyt paras osa videota taas siivoaminen. Mutta sä tiedäkin se jo, että jos sä sotket, niin sä siivot, jep, jep, jep. Jos sä sotket, niin sä siivot, jos sä sotket, niin sä siivot, jos sä sotket, niin sä siivot, jep, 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 jep. Kuvattiin epävarmaa musiikkivideo. Käydään vähän läpi, että miten se tehtiin. No ei oikeastaan miten se tehtiin, vaan millä se tehtiin. Mulla on täällä läjä herkkuja, joilla me kuvattiin Fujifilm X-T4. Täällä kuvattiin musiikkivideon loppuosan hidastus. Sitten on Originelli HD Hero GoPro. Tää on todella kova ollut aikoinaan ja nyt tähän videoon täydellinen. Siinä oli myös tää otsastrappi. Otsastrappi sitten osakseen mukana. Kaikki on kuitenkin epävarmaa, eikä voi mistään pitää kiinni. Minkä takia sitä pelkäisin, minkä takia täällä pelkäisin. Kaikki on kuitenkin epävarmaa, eikä voi mistään pitää kiinni. Minkä takia sitä pelkäisin. Ihan varmaan pysyy tossa. Okei, let's go. Kaikki on kuitenkin epävarmaa, eikä voi mistään pitää kiinni. Täällä mistään pitää kiinni, minkä takia sitä pelkäisin. Pääkamerana toimi Panasonicin NVGS120. Tää on ollut mun luottokamera jo vuosia ja vuosia. Tän kanssa on tullut tehty tosi paljon kaikkia juttuja. Onkohan tässä vielä akkua? On. Mä voin näyttää. Tässä on vuosien saatossa käynyt semmonen hassu juttu, että LCD on mennyt vähän hassuksi, mutta toimii edelleen kivasti. Mini DV-formaattiin tallentava kamera. Mahtaakohan täällä olla kasettia? On. Ja tässä on musiikkivideon raakamateriaalit. Kamera on tosi upea, mutta hivenen näkymä läpi on vähän tiukan puoleinen, niin kuin näkyy, mutta sitä varten meillä on tuo laajakulma-objektiivi, joka laittaa kameran eteen, niin se laajentaa kuvaa jonkin verran. Laitetaan se tuohon, niin päästään vertailemaan. Noin. Sellainen näkymä laajakulman kanssa. Sitten se otetaan pois, ja nyt on laajakulma pois. Sen verran se laajentaa kuvaa. Uutta kun kaikki on muuttuvaa. Mikä siinä on pelottavaa? Ei ole mitään pelättävää. Se mitä sun ei ole tänään, sitä ei ole olemassakaan. Miksi pelätä sellaista mitä ei ole olemassakaan? Hei, sinun järkeä ollenkaan. Onko elämässä järkeä on tai ei, mut eletään. Hei, kun kaikki on kuitenkin epävarmaa, eikä voi mistään pitää kiinni. Mihin vaan on vielä aikaa, mitä vaan voit saada aikaan. Sitä pelkäisin, minkä takia täällä vetää päässä, mitä sulle ei ole tänään. Sitä ei ole olemassakaan, miksi pelätä sellaista, mitä ei ole olemassakaan. Eikä siinä ole järkeä ollenkaan. Mun ajatus epävarmaa musiikkivideoon oli yksinkertainen. Mä haluan, että se näyttää vanhalta VHS-musavideolta, mutta mulla ei ollut VHS. Kameraa käyttää, mulla oli vaan mini DV ja haikasi. Seuraavaksi mennäänkin tähän haikasiin. Kaiken parasta on aina siivoaminen. Kaiken parasta on siivoaminen, kun mitä parempaa ei tässä maailmassa olekaan olemassa, kun siivotaan konfettia lattialta. Tämä toimii ainoastaan sähkövirralla, mutta tosiaan täältä nyt ei viitsi näyttää. Haikasi on vähän isompi kasetti, niin kuin tuosta pesästäkin näkee. Tässä toimii LCD, mutta akku ei toimi. Ja sitten mulla ei ollut mitään tapaa ottaa täältä matskua pihalle, niin haikasia käytettiin niin, että Petri kuvasi tämän kanssa ja omalla kännykällään sitten tuosta LCDstä ja sitten myös täältä loopista efektikuvaa. Yes. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä, toinen Panasonicin Mini DV-kamera, legendaarinen AG EZ1. Tietää, tää on ollut kuumaa kamaa aikoinaan, tää on kuumaa kamaa edelleen. Mulla kävi näiden kameroiden kanssa silleen hassusti, että mä olisin halunnut sellaista räkäistä VHS-matskukuvaa,
Mutta nämä on kaikki aivan liian hyviä ollakseen VHS. Ja sitten vaikka on kyseessä vanhoja kameroita, 1 CCD-kennon kameraa tai 3 CCD-kennon kameraa, niin kun ollaan digitaalisella puolella jo, niin ei sitä analogi fibaa siitä tuu suoraan itsessään, vaan nämä kamerat näytti jo mun silmääni leikkauspöydältä sillä, että nämä on liian tuoretta matskua. Ei mene läpi VHS. Siinä on selkeä hyppy kehityksessä, mutta tällä upealla kalustolla saatiin upeita matskua aikaa. Olisi ollut tosi tylsää kuvaa vaan kaiken uusimmalla kameralla ja tehdä siitä digitaalisesti rupua. Nyt mä kuvasin mahdollisimman vanhoilla kameroilla ja sitten lisää siihen päälle vielä sitä digitaalista vanhennusta, niin sitten se menee enemmän siihen visioon, joka mulla oli. Koska mun visiohan on yksinkertaisesti oli, että okei, eipä varmaan tarvii musavideon ja mä haluaisin saada sen mahdollisimman nopeasti valmiiksi. Koska jonkunnäköinen musiikkivideo musta tuntuu, että on kiva olla tuolla biisillä. Mutta joskus sieltä, mistä aita on matalin, niin sieltä se aita on matalin. Ja onko sitten väliä, meikköhän siitä vai siitä kohdasta, mistä aita ei enää ole. Mä en mennyt nyt siitä kohtaa, missä aita ei enää ole, vaan siitä, missä se on mahdollisimman matalalla. Niin saadaan ihana tuote mahtavalle, epävarmaa biisille. Pitäisiköhän tähän jotenkin pistää vuosipakettiin? Jotenkin sopivaa mun mielestä tuoda se takaisin tänne, mistä kaikki alkoikin tuossa ensimmäisessä osassa. 2024 muutoksen vuosi. Siltä se musta tuntui heti alkuun. Onko ollut Niko muutoksen vuosi? Tukka ainakin on muuttunut. Mikään ei ole muuttunut. Ei mullakaan. Edes paidan väri. Mikään ei muutu koskaan. Mä en tiedä 2025 vuodesta. Tuntuu, että se tulee olemaan hullun mylly, mutta mä en tiedä, että tuleeko sinne Eikka Vihreän matkassa videohommia. Katsotaan, se jää nähtäväksi. Kiitos, kun oot roikkunut siinä. Kiitos, kun oot roikkunut siinä. Kiitos, kun olet roikkunut siinä. Siinä on hyvä roikkua. Rakkausolento, kun kaikki on kuitenkin epävarmaa, eikä voi tää mistään pitää. Taika. Siinä oli tämän vuoden biisit typistettynä. Ensi vuonna lisää. Paljon lisää toivottavasti. Paljon enemmän toivottavasti. Mutta toivottavasti näemme siellä. Kiitos kun olet tullut mukana. On ollut mukava. On ollut ilo ja kunnia tarjota sulle tätä tamaraa. Niin, noin, näin. Just näin. Katsotaan ensi kertaa. Hei. Ensi vuodesta. Mites se menisi? Sä olet onnellinen jo kaiken tuon painon alla. Kaiken tuon painon alla. Okei, koetaan sen siivota sitä lisää.